Nyt on traktorikin talven kahleista irti. Siinä ei mene kuin pari minuuttia, kun ne ottaa pois. Päälle laittaminen onkin sitten pikkasen työlämpi homma. Alkaa nimittäin Goodyear olla palvelu elinkaarensa päässä. Pikkasen alkaa olla nimittäin jo pykiin. Kyletkin on tolla. Toiselle puolelle piti vaihtaakin ja tossa tyyliin 10 vuotta sitten jo vaihdettu tähänkin. Mikäs tää on mitahas?